Metsä Pavilionissa ei rakennesuunnittelun mielessä ole pelkästään yhtä kiinnostavaa kohtaa, vaan se on kokonaisuutena hyvin kiinnostavaa. Se on haastanut näiden jääkiekkojärjestelmätyypin ja teollisen tehokkuuden kautta niin rakennesuunnittelija tekemään sitä kokonaisuudesta yhtenäisen paketin. Ja toki on sijoitettuna niin maanjäristys ja sitä kautta tuulikuorma on poikkeuksellisen korkea, että on ollut huomioitava tässä kokonaisstabiliteetissa, että miten rakennus saadaan pysymään pystyssä. Pavilionin suunnittelussa on huomioitu tämä teollinen tehokkuus, eli on lähdetty siitä, että optimoidaan materiaalihukkaa mahdollisimman pieneksi. Valkit ja pilarit on paljon samasta paksuudesta ja samasta leveydestä pyritty käyttämään niin tehokkaasti samaa tuotetta, jotta ei tarvitse tuottaa linjalla montaa eri paksuutta ja montaa eri kappaletta kokoon. Esivalmisteisuus oikeastaan siirtää sen työn suunnittelupöydälle ennen kuin se työmaalla aletaan tuottamaan, eli se tuo hyötyyn ja sitten sen työmaalle, että se aikataulu pitää ja mitä yllätyksiä tulee vähemmän sen työmaan valmistamisen aikana. Puistosuunnittelu vaatii semmoista erityistä yksityiskohtien paneutumista. Se on vähän erilainen kuin teräs ja betoni, että pitää niin pienet yksityiskohdat huomioida ja liitoksissa erityisesti on semmoista haastetta. Tarvitaan sitä geometria, analysointia, mihin mahtuu mitäkin liittyminen. Kertoen vielä ominaisuutta oikeastaan niin kuin sieltä puutuotteiden yläpäästä, eli siellä on niin kuin, varsinkin palkkirakenteissa pilariliitoksissa pystyy saamaan optimoimaan tukipaineita ja poikittaa sitä puristuskestävyyttä hyvin ja pystytään tekemään pienempiä tukipintoja ja tämmöisiä optimointeja